Anna lihan virrahtaa! Leiksi mitä enää! Ladies and gentlemen, after four rounds of action, we go to the scorecards. The scores are as follows. Tuomareiden pisteet ovat seuraavanlaiset. Esa Lehtosaari, 39-37. 39-37. Erkki Meronen, 40. 36, 40, 36. Kari Meronen, 40. 36, 40, 36. Hyvät naiset ja herrat, ottelun voittaja kaikin tuomareiden. Janne! Yeah.